Kone.fi on markkinoiden ensimmäinen verkkokauppa henkilönostinten, muiden laitteiden, rakennustelineiden ja työmaatilojen vuokraukseen. Rokla Solutions Oyn perustamasta Kone.fi verkkokaupasta saat vuokrattua saksinostimet, puukulkijat, trukit ja pienremontointiin sopivat rakennustelineet. Voit vuokrata tuotteita päiväksi tai pidemmäksi ajaksi. Asiakkaitamme ovat esimerkiksi rakennusliikkeet, pienet yritykset ja taloyhtiöt. Kone.fi-palvelu sopii mainiosti myös yksityishenkilöiden käyttöön. Koko tilausprosessi hoituu verkossa helposti, nopeasti ja edullisesti. Hinnat ja saatavuustiedot näkyvät heti tilausta tehtäessä. Valitse ensin haluamasi tuote ja vuokra-aika. Näet listan vuokrattavista tuotteista ja edullisimman hinnan valitsemallesi ajalle. Hintakalenterista näet päivähinnat ja alennuksen määrän. Hintamme ovat kilpailukykyisiä ja pidemmistä vuokrauksista saat tuntuvia alennuksia. Kun olet siirtänyt tuotteet ostoskoriin, voit laskea toimituskulut antamalla postinumeron. Rahti sisältää sekä laitteen toimituksen että noudon. Kun olet tehnyt tilauksen, toimitamme tuotteet antamaasi osoitteeseen sovittuna ajankohtana. Voit halutessasi kuljettaa tuotteet itse ja säästää rahtikulut. Kone.fi verkkokaupasta tilaamalla säästät aikaa ja rahaa.